Ja tätä ottelua on odotettu kuin kuuta nousevaa. Mikko Rujo Rupposen paluu kehiin 3 vuoden tauon jälkeen. Ja Mikko Aaltonen kehätuomarina lähetti ottelua käyntiin mustissa housuissa. Mikko Rupponen vasemmalla valkoiset housut, John Doyle. Ja Doyle yllättäen pyrkii heti painimaan. Ilmeisesti kuullut, että San Salmon sai painittua aikoinaan Rupposen nurin ja pyrkii sitten vastaavaan. Sieltä Mikko hakee polvea vastaan. Hyvin paini vastaan ja sieltä lähtee sitten käsivarsi heittoa yrittämään John Doyle, joka päätyykin sitten selälleen tässä mittelössä. Aika rohkea haku on lähteä käsivarresta heittää ton tasosta ottelijaa, että lopputulos se nähtiin tässä, että heittäjä jäi alle. Kyllä, ja tässä päällä siis Espoon Kehäaiden Mikko Rujo Rupponen ja alimpana kummaihoisempi valkohousuinen USA:n John Doyle. Mikkohan tunnetusti rauhallinen ja kärsivällinen ottelija, kun pääsee tähän päälle, että ei lyö ihan mihin sattuu, vaan saattaa katsoa rauhassa ja sitten se on yksi osuma ja kyynärpäällä päällä kaveri keskeytys kuntoon, että nämä on kyllä Mikon niinku todelliset vahvuudet just tässä tilanteessa. Ja Rupposen taktiikkanahan oli viedä ottelua itse mattoon ja sieltä hakea lyönnällä ratkaisua ja John Doyle tarjosi hänelle tilaisuuden sinne mattoon menemiseen ja täällä ollaan ja ottelu tähän saakka Rupposen johdossa. Toki ensimmäinen erä vasta aluillaan. Joo, kyllä tämä varmaan Mikon käsikirjoitukseen sopii tällainen tilanne, että päästään heti vaillaisen suurempia hötkyilyjä tonttia itse päälle ja sitten siitä rakentaa erää rauhassa. Että kyllä tämä sopii varmasti Mikolle ja näyttää kyllä, että homma on hyvin hanskassa. Tuossa muutama lyönti sen näköisesti mennyt myös otsalle ja niissä kannattaa olla tarkkana, ettei serä käsiään. Doyle on erittäin kestävä ottelija, mennyt monta kovaa kaveria vastaan täydet ajat ja sehän on just vaarana, että tuommoista kohapäistä ja kestävää sitkeitä kaveria vastaan, joka osaa vielä pitää leua alhaalla, työntää otsaa väliin, kun toinen lyö, niin särkee itse omat kätensä. Että joo, eihän käsiä niin kuin lyötäväksi ole tehty näin, jos biologisesti ajatellaan. Ja hyvin hakee Mikko kyllä kynnärpäätä tuosta päältä. Että vaikka se ei ole iso liike, niin se on terävä ja tekee pahaa jälkeä. Kyllä, tässä oli tämmöinen pudotuskynnärpää, eli Ruppo laitto paino kämmenen vastustajaa kohtaan ja tiputtautui kynnärpäällä päälle. Vahvoja lyöntejä Rupposelta, hyvin puolustaa USA John Doylalta. Ja siinä kävi Rupposen hammassuoja pois suusta. Tuomari keskeytti ottanut siksi aikaa ja taas mennään. Ja selkeästi Mikko painaa hartialla tuossa Doyle ja leuvasta ja lähtee siitä. Tämähän on tilanne, jossa Rupponen on myös onnistunut saamaan vastustajan luovuttamaan. Eli tämä olkapää pitkälle vienti vastustajan kaulan yli. Rupponen on tuossa judosidonnassa erittäin vahva. Joo, ja kyllä se nyt ihan selvästi tuotti taas tulosta, että siinä toinen joutui antaa vähän asennosta periksi. Mikko sai sitten taas paremman paikan vahvoille lyönneille ja siinä hyvin haki polvea tuonne käden päälle, että sitä kautta toisen suojauksen ihan olemattomaksi lisää lyöntejä. Että kyllä siinä on paljon käytetty hyviä tekniikoita. Hyvin hakee Rupponen lyöntejä päältä. Tarkkoja lyöntejä. Nyt meni enemmän leukaa kohti. Alkuottelussa meni aika montakin lyöntiä tuonne otsalle. Ja näin ottajat siirretään kehäköysistä keskelle kehää samaan positioon. Ja jatketaan ottelua siitä. Eli tuossa kehätuomari Aaltonen tulkitsi, että ottelut ovat vaarassa luiskahtaa kehäköysin alli. Ja siitä kehätasanteen yli, joten ottelu siirrettiin keskelle. Ja nyt Rupponen hakee sivukuristusta tuosta päältä. Ja vahvasti painaa verisuonia tukkeeseen. Onnistuuko? Ja näin Doyle pääsi pinon päällimmäiseksi. Ja sieltä Rupponen lähtee kääntämään itseään pois. Ja näin Mikko on taas niskan päällä. Kirjaimellisesti odottaa selkeästi puolipotkun kanssa, vastustaja nousee ja aivan liian aikaisin tuli tämä puolipotku. Tuo tekniikka oli Rupposelta laiton ja nyt annetaan hieman hengähdystaukoa USA-laiselle. Ja näin ottelu jatkuu. Doylella on ollut raskas erä, että altavastaajana hän on ollut koko erän, että kyllä toi tuli niinku tavallaan tuo riike Doylen kannalta oikeaan paikkaan.
pelimies. Ja tässä koittaa yhden jalan alasvientiä USA:n John Doyle ja Ruppon laittaa hyvin painon niskan päälle ja passaa tilanteen. Ja taas ollaan matossa vahvoja lyöntejä Suomen Mikko Rujo Rupposelta. Ja hyvä kyynärpää sieltä väliin ja uudelleen. Kyllä Mikko ottaa ihan isänä nelkeen siinä mielessä, että kyllä se pistää Doylen asentoon, minkä itse kokee parhaaksi, että ei anna mitään ylimääräistä pelivaraa ja tästä lähtee rakentamaan. Ja tässähän tämä on mennyt koko ajan melkein samalla lailla. Tuossa taas Rupposen lyönti osu enemmänkin otson puolelle ja näin saatiin ottelun ensimmäinen erä päätökseen selkeästi Mikko Rujo Rupposen hallinnassa. Ja näin lähtee liikenteeseen ottelun toinen erä ja tämän ottelun suunniteltu kesto on siis 3x5 minuuttia. Taas John Doyle yrittää heti alasvientiä, jonka Rupponen blokkaa hyvin, sproolaa jalat taakse, tivuttautuu päälle ja on taas pinon päällimmäisenä vahvoja lyöntejä saman tien Rupposelta. Kyllä toi oli Doylton mielestäni vähän jopa typerä ratkaisu, että kyllä se nähtiin jo ekassa erässä tästä asemasta, hän ei ottelua voita ja sinne hän kuitenkin halusi uudelleen takaisin. Ilmeisesti John Doyle luottaa siihen mokaan, jonka Rupponen teki Salmonia vastaan, nosti päätä liikaa. Oltuaan itse matossa alimmaisena nosti päätä liikaa sieltä selätään ja tarjoten Salmonille paikan kyynärpäällä ja Salmon löi kyynärpäällä silloin. Saman tien ekassa erässä, erän alussa Rupposen naaman auki ja ottelu oli siinä. Salmo voitti TKO silmäkulma vammalla. Joo, näinhän se silloin meni, mutta no joo, ainahan voi käydä samaa uudelleen, mutta kyllä Mikko on hyvin hallinnut ja aika varman päälle ottelu rakentanut, että suuria virheitä ei ole tehnyt. Ja vahvoja lyöntiä Rupposelta ja Rupponenhan on harjoitellut paljon myös selätään ottelemissa tuon Salmon tappion jälkeen, että ei enää lankea samaan ansaan. Ja hyvä sidonta taas sivulta Mikko Rupposelta ja John Doyle on aika aseton ollut tässä ottelussa kyllä. Joo, että kyllä Doylen puolella on menty enemmän tähän niin kuin puolustamiseen ja tilanteesta selviämiseen. Ja Mikko on kyllä huolehtinut lyömistä ja lyöntitilanteet on kyllä niin sanotusti mennyt 100-0 suomalaisen eduksi. Sitkeä tapausta John Doyle, mutta nyt on aika alapinteessä jälleen. Hyvin sitoo nyt Rupposen vasenta kättä ja kääntää selkää, jolloin Rupposella on aika vaikea osut siihen kohtaan päätä, mihin saa lyödä. Ja sikäli ottelee viisas John Doyle. Mutta vähän hyökkäävämpää hän voisi olla John Doylen kehäilme, että Rupposen vahva esitys ei ole antanut Doylelle hirveästi tilaa, että Rupponenhan tunnetaan todella vahvasta ground and poundista, eli mattolyömisestä, ja John Doyle on ollut kyllä sitä vastaan aivan aseta. Joo, ei John Doyle. Ja nyt Mikko Rupponen on mountissa. Tämä on erittäin vahva positio, eli hän on istumastus vastustajan päällä, josta pääsee lyömään todella vahvasti. Ja nyt taas haetaan sivukulista. Se on siinä! Tämän ottelun on voittanut Mikko Rujo Rupponen sivukuristuksella toisessa erässä.